niin soitin Joonalle sitten, että kutsutaan Late Johansson tänne puhumaan tänne Helsinkiin. Ja, niin sitten tehtiin mainos ja rummutettiin ja sitten mä kerroin tutuille, ketä nyt näin, niin sitten kerroin, että Late ja Mia on tulossa tänne. Niin 3 ihan eri ihmistä sanoi, että joo, se vetää roolia. Että ei se ole tosissaan, että se vetää roolia. Niin mä vasta myöhemmin tajusin, mua harmitti, kun mä en tajunnut, että olisi pitänyt sanoa jokaiselle, että sitä roolia kannattaa vetää. Vetäkää kaikki sitä roolia. Meidän jokaisen pitää vetää sellaista roolia, että Jeesus on Herra ja hän on maksanut meidän synnit ja siitä tulee Late puhumaan. Tervetuloa. Joo, en ekaa kertaa kuulla tätä väitettä, että mä näyttelen uskovaa. No mä en tiedä. Siitä tuli nyt viime kuussa 17 vuotta, kun mä sain kohdata Kristuksen Riihimäellä Suomen kovimmassa vankilassa suljetulla osastolla. Ja kyllä se levy vaihtui päässä ja kertaheitolla. Ja en mä nyt sitten tiedä mikä rooli siitä alkoi, mutta uusi elämä alkoi. Ja vaikka mä olin sen jälkeen vielä vajaa 13 vuotta vankilassa, niin en mä enää lusinut päivääkään. Että mä oon ollut tämän maan pahimmissa poteroissa eristettynä muun muassa Niuanniemen mielisairaalassa ja psykiatrisessa vankisairaalassa ja vanhassa Anttilassa eli vankimielisairaalassa Turussa ja vaikka missä, niin vankiloiden tavallisissa rundeissa. Ja ilman tätä Kristuksen kohtaamista, missä nytkin on kyse, niin mä en olisi sieltä noussut mihinkään. En mä missä asemassa nytkään ole, mutta mihinkään niin järjelliseen elämäntilanteeseen, että mä olisin siinä vanhassa elämässä kyllä tuhoutunut joko niin, että henki olisi mennyt toisten toimesta tai mä olisin käyttänyt huumausaineita yliannostuksena tai jotenkin. Ja itse asiassa mä olin 41-vuotias 2007, kun nämä asiat rupesivat mua puhuttelemaan. Ja mä olin vähän viritellyt semmoista klubi 42. Moni teistä saattaa tietää, että se on se Club 27, nämä Jimi Hendrixit ja Jim Morrisonit ja Amy Winehouset, ketä näitä nyt on, Janis Joplin, ketkä veti pitkän piikin 27-vuotiaana. Mä ajattelin, että kun mä oon aina ollut kova Elvis-fani ja mä tykkään, kun osataan laulaa ja kun tänäänkin täällä on nähty todella laajakaista vetoa, niin Elvis-fani on ollut pikkupojasta asti ja Elvishän kuoli virallisesti sydäriin 42-vuotiaana. Mä ajattelin silloin 2007, että mä täytän joulukuun eka tänä vuonna 42, että mäpä perustan Elviksen kanssa klubi 42. Kerron, että mä tilaan niin paljon kamaa tänne taloon mulle, että mä kiskon niitä siihen malliin, että mä väkisin kuolen 42-vuotiaana. Sitten mä jätän niin kuin testamentin, että olen perustanut tämmöisen kerhon Elviksen kanssa, niin jäisin sitten historiaa Elviksen kaverina, mutta sitten on tämä maaginen 3 päivää aina, mikä on nykyään pidätyksessäkin täällä entisiä poliisimiehiä kirjoissa, niin 3 päivää saa pitää kaapissa. Niin, ja tämä kuuluisa Kristus, maailman kuuluisin tyyppi, niin oli kans 3 päivää haarassa ja nousi ylös. Niin 3 päivää ennen kuin mä täytin 42, niin kävikin semmonen juttu, eli 28. marraskuuta 2007 Riihimäellä, että mä tulin uskoon. Ja kerta kaikkiaan niin
elämä mullistui sitä samalta, ei voi sanoa seisomalta eikä istumalta, koska voi polvilla. Niin unohtui nämä kaikki ja mennyt oli niin heti, se oli jännä prosessi, se oli niin nopea prosessi, mä oon pikasakkiakin pelannut, niin sen pitää nopeasti päättää, niin se oli samanlainen. Mä tajusin niin hetkessä kaiken, että nyt elämä kääntyy ja se lähtee tästä parempaa päin. Ja itse asiassa vankila on hyvä paikka olla uskossa ja kasvaa uskossa mun kaltaiselle kaverille. Et mä uskon, että täysin vapaudessa ei olisi onnistunut. Ja jos mä olisin vapautunut aika pian sen uskon ratkaisun jälkeen, niin mä olisin siltikin tuhoutunut. Aikataulut on aina Herran ja hän tietää kaiken, niin hän tiesi, että mulle on hyväksi se, että mä oon vielä pitkään sen uskonratkaisun jälkeen siellä sellissä, että mä saan rauhassa kasvaa ja juurtua siihen paljon puhuttuun Kristukseen. Ja näin siinä kävi. Mäpäs kerron niitä edeltäviä tapahtumia, miten tähän tultiin. No, tää siemen on kylvetty muhun jo siellä pyhäkoulussa, mitä vaimoni Miakin on käynyt lapsena. Mun äitivainaa oli Pielavedeltä kotoisin tuolta Pohjois-Savosta ja isovanhemmat äidin puolelta oli sodan kokeneita luokan maanviljelijöitä ja niin poispäin. Ja siellä käytiin pyhäkoulua Tornin tilalla, mansikkatilalla mun naapurissa ja sunnuntaisin seisottiin asennossa Olovainassa, kun tuli virsiä radiosta ja ei saanut suunnilleen liikkua. Ja lautanen syötiin aina tyhjäksi, ei saanut jättää mitään. Ja kävi kerran sellainen hauska juttu, kun oltiin oltu hirvimetällä ja mä otin 9 perunaa sen, että mulla oli hirveä nälkä. Niin mummo sanoi, että ota nyt lisää, että ei jää nälkä, niin mä otin uhallani toiset 9. Ja sitten kun sääntö oli, että ei saanut jättää, niin mä söin 18 perunaa ja kastiketta ja leipää. Mun oli pakko mennä navetan taakse oksentaa. Mä muistan, että harvoin on ollut niin huono olo kuin silloin. Mutta se oli ihan sitä vaan, että kun siihen aikaan vielä se isovanhempien ja vanhempien kunnioitus oli sitä luokkaa, että piti mennä sääntöjen mukaan. Ja niin siellä käytiin sitä pyhäkoulua ja mä muistaakseni, no kyllä se ihan taisi tapahtuakin, mä muuta voisi tuosta muistaa, niin 72 keväällä, mä oon ollut 6-vuotias, niin mä oon laulanut suvivirttä Pielaverin kirkossa. Mä en tiedä miten se meni, enkä lähde tässä kokeilemaan. Eikä nyt ole suvikko vielä aikakaan, tuo joulu, niin en osaa laulaa todellakaan. Joskus hurmaan vaimoni aamulla laulamalla Elvistä, mutta se on ihan yksityistä toimintaa, siitä ei ole nauhoitteita. Niin siellä kylvettiin tämä uskon siemen ja mä uskon, että se on itänyt koko ajan. Niin kun eihän se, kun maanviljelijä laittaa nyt syksyllä siemenen maahan, niin eikö se niin mene, että se on niin kuin maan povessa, sä tiedä mistään mitä se mustuu ja lumen alla, jään alla ja sitten keväällä se rupeaa aurinko lämmittää sitä, se nousee oraalle, eikö se silleen mene? Niin sama oli tämänkin kanssa, että se itämisaika kesti sitten melkein 40 vuotta. Mä oon aina tiennyt, kun silloin mä vedin roolia, kun täällä oli vanha tuttu tuossa Lokaalistadionilla 2011 Helsingissä, niin oli AC/DC:n konsertti, en muista, mutta sieltä eräs poliisimies, niin me käytiin semmoista sananvaihtoa siinä niin konsertin yhteydessä. Niin se oli rooli, kun mulla oli ne aurinkolasit ja ne jengiliivit päällä ja käveltiin niejää joka paikkaan. Se oli rooli. Oikeasti se oli rooli ja mä menin siinä ihan liian pitkälle. Niin ei ollut mitään rajoja. Mutta sitten tulikin tää poliisi ja oikeuslaitos ja rikosseuraamuslaitos. Se laittoi ne rajat mulle sitten. Et 25 vuotta meni 94 kopissa. Siinä oli sitten rajat. Ja tämä on tänä päivänäkin, kun saisi jotenkin, joka päivä saadaan lukea, kuinka yhä nuoremmat ja nuoremmat syyllistyy väkivaltarikoksiin ja
pelailee noiden huumeiden kanssa, niin se on tietysti helppo sanoa nyt, kun oliko se Matti Nykänen, kun sanoi, että kaiken nähden ja voin sanoa, että jotain on vielä kokematta, niin nyt sanoo näin, mutta kun saisi jotenkin niille iskostettua sen, että teoilla on aina seuraukset ja ne voi olla kauaskantoiset. Ihan tämmöinen finanssipuolikin. Niin mä maksoin mun velkoja, verovelkoja ja ulosottoja yli 40 vuotta kesti, että mä sain ne kaikki maksettua. Mä tein Facebookin päivityksen viime elokuussa, kun sain veronpalautuksia, mistä meni viimeiset ulosotot, niin mä laitoin ne saldot sinne 000 näytti, niin kyllä se tuntui hyvältä, että vaikka se meni pitkään, niin ja ne kaikki oli seurausta siitä, että ei mä mitään huonosti ollut kasvatettu tai en mä voi syyttää mun kuollutta isäni siitä, että se hakkas mua pienenä, niin en mä voi sitä syyttää siitä, mitä mä oon aikuisena jätkänä sitten tehnyt. Monella mulla on ollut paljon huonompi lapsuus ja paljon huonommat lähtökohdat elämään kuin mulla, ja eikä niistä ole tullut mitään huumekauppiaita tai henkirikosmiehiä. Kyllä pitää ottaa vastuu teoistaan. Niin ne oli kaikki nyt seurausta huonoista omista valinnoista ja sitten päihteillä pelaamisesta. Että mua säälittää, kun katsoo tuonne, kun tulee kuvia lehti, kun alle 20-vuotiaat jätkät niin hankkimalla hankkivat itselleen pitkiä linnareissuja ja satoja tuhansia korvauksia. Ja sitten on näitä alaikäisiä vielä alle 15-vuotiaita, mitkä ei voi saada kakkua, mutta nekään ei taju sitä, että tulee kuitenkin ne korvaukset. Eikä ne mihinkään häviä, ne kasvaa vaan. Elämä on sitten tulla 18, olisi kiva kun olisi luottokortti ja sun muuta, mutta kun ei ole luottotietoja. On huonot, että se syrjäytyminen on niin ikävä juttu, että sitä ei saisi ollenkaan tapahtua. Ja mistä tämä johtuu kaikki? Siitä, mä vedän ihan tähän niin yhtälösmerkkiä, että tämä kun nämä arvot, mihin tämä yhteiskunta on rakennettu, nämä kristilliset arvot, ja mihin koko länsimainen demokratia ja lainsäädäntö perustuu, Raamattuun ja kristillisiin periaatteisiin, ne on romutettu täysin. Ainakaan niistä ei pidetä kiinni joka paikassa. Siitä johtuu tämä tämmöinen lekkeröintipeli ja kaikki, että ei ole mitään. Kun eletään niin, että ei ole Jumalaa, niin siitä johtuu heti se, että ei ole kenellekään vastuussa. Voidaan elää niin sanotusti kuin halutaan. Ja sitten toinenkin kaveri jää siinä sitten piiloon, kun pelataan se Jumala pois. Eli tämä vastapuoli, sielun vihollinen saatana, ei sitäkään ole, jos ei Jumalaa. Ja sehän on tämän ötökän niin kuin pahin kusetus kautta aikaan ihmiskunnalle, että häntä ei ole. Kun hän saa ihmisen uskomaan, että häntä ei ole, niin tämmöinen, joka sen uskoo, niin tämän valheen, niin hän on heti saatanan varma saalis. Ja se antaa sen olla rauhassa, ei sitä tarvitse vaivata. Aikaa menee, ihminen kuolee ja sitten saatana saa omansa. Mutta heti kun me aletaan kohtaamaan Kristusta, jahtaamaan tätä kristinuskoa ja kääntymään Jumalan puoleen, niin silloin saatana hyökkää. Ja kun me järjestellään tämmöisiä tilaisuuksia ja levitetään evankeliumia, niin aina tulee hyökkäyksiä hengellisellä kentällä. Ja eikä meillä ole, Raamattu sanoo, että meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan avaruuden pahoja henkivaltoja vastaan. Tämä on kahden välinen hengenvälinen asia. Jumala ja saatana, hyvä, paha. Ne taistelee jatkuvasti meistä. Ja se kumpaa me ruokitaan meissä itsessämme, se voittaa. Ihan tämmöinen legendaarinen tarina, kun intiaanin poika kysyi isältä, että kun tuntuu, että musta susi ja valkoinen susi taistelee hänestä, että kumpi voittaa. Isä sanoi, että se kumpaa sä ruokit. Tässä maailmassa vaikuttaa kaksi valtaa, sielunvihollisen ja Jumalan. Ja jompikumpi on valittava. Me ei voida olla joku poliitikko tässä neutraalina ja valittavana, että kultainen keskitie. Kultainen keskitie on ihan hyvä. Ei siinä mitään, mutta
tämä elämä on sitä varten, että meidän pitää päättää, missä me halutaan viettää ikuisuus. Siitä on kyse. Tämä kestää tämä elämä maksimissaan 120 vuotta. Vanhassa testamentissa Jumala on antanut, ihminen on liha, sen takia hänen maksimi-ikänsä alkoi 120 vuotta. Ja nyt joku voi sanoa, että jossain Inkuitiassa joku elänyt pitempään, mutta todistetusti nykyihmistä koko ajan on vanhemmaksi elänyt. Psalmeissa puhutaan 7-80 vuotta. Kuitenkin se on aika rajallinen aika. Aika usein alle 100 vuotta. Ja ikuisuus on taas jotain, mitä me ei käsitetä. Emme ainakaan, se on kuitenkin jotain semmoista, mitä me ei käsitetä, mutta sinne tässä ollaan matkalla. Ja nyt pitäisi tämän ihmiselämän aikana tehdä se suurin päätös, missä me halutaan se viettää. Raamattu ei hirveästi kerro esimerkiksi helvetistä, mutta Jeesus puhuu, että ikuinen jatkuva itku ja hammasten kiristys ja näin poispäin. Mutta on se semmoinen meistä varmaan, että mä en ainakaan halua sinne. Ja jos ateistit on oikeassa, että ei ole mitään hengenmaailmaa ja sun muita, niin me ei saa koskaan tietää. Valot vaan sammuu ja sitten, mitä en tiedä, mutta tuntuisi tosi typerältä. Kaikki tämä tietoisuus ja tämmöinen, että se vaan katoaisi jonnekin maan multiin. Ei voi olla niin. Mä uskon itse ja uskon, että täällä on muitakin, jotka uskovat, että Jumala on todellinen. Hän puhuu meille aina, kun me avataan Raamattu. Hän puhuu ensisijaisesti meille sanansa kautta. On Jumalan miehiä ja naisia, joille Jumala puhuu myös suoraan, voi olla ihan kuulevalla äänelläkin. Ja Vanhassa testamentissa on paljon esimerkkejäkin ja Uudessa testamentissa, kuinka taivaasta kuuluu ääni, että tämä on rakas poikani, jolla olen mieltynyt, kuulkaa häntä. Kuulkaa häntä. Niin, mutta kun tämä on tehtykin kirjaviisaille ja semmoisille direktööreille vähän monimutkaisemmiksi, ne ei tajunnut, ne ihan viisaita. Jos sä oot lukenut liikaa, niin sekin voi olla ongelma. Jos lukee vain sopivasti, että ymmärtää sen, että meidän tehtävä ei ole laittaa järjestykseen Jumalan aikomuksia ja järkeilyjä. Niin kuin Luther kirjoittaa, että monessa kohtaa, kun tulee niin sanottu ristiriita tai joku, mitä me ei ymmärretä, pitää vaan todeta, että Jumalan viisaus on meidän ihmisten viisautta suurempi. Siihen ei ole mitään muuta selitystä. Esimerkiksi nyt nämä liikenneonnettomuudet ja tämmöiset, missä kuolee pieniä lapsia tai muuta vastaavaa, niin kuka niihin voi sanoa mitään? Muuta kuin, että Herra on hyvä, Herra antoi, Herra otti, kiitetty olkoon Herran nimi. Ei me voida, jos sä rupeat valamaan savea, sä teet savesta valat joku astian, niin tykkäisikö, jos se astia rupeisi sua neuvomaan, että mitä sun pitää seuraavaksi tehdä. Sen takia Jumala on meidät valmistanut, me ollaan hänen tekoa, hänen kuuluu hallita meitä, ohjata meitä, meidän pitää antautua hänelle. Ja nykyihmisellä on se etu vanhan liiton aikoihin, että me saadaan valita, että halutaanko me elää johdatuksessa vai sallimuksessa. Jos me mennään omalla voimalla, ei välitetä Herrasta mitään, niin sitten meille sattuu kaikennäköistä. Jumala sallii yhtä ja toista, olla hyvä, olla pahaa, lopulta kuitenkin tuho tulee. Mutta heti kun me otetaan Kristus meidän matkakumppaniksi ja päämääräksi taivas, me aletaan elämään johdatuksessa. Ja se on varmasti paljon parempaa elämää kuin sallimuksessa elämää. Ja se ei välttämättä ole sen helpompaa eikä muutakaan, mutta elämä Kristuksen kanssa on varmuudella, tehtaan takulla parasta mahdollista elämää. Mun elämä oli ennen uskoontuloa
lapsuus nyt meni, miten meni. Turpaan tuli ja 13-vuotiaana lähdin pois kotoa ja aloin tekemään kaikennäköisiä rikoksia 14-vuotiaana pidätettynä jo muutamia päiviä. 16-vuotiaana vankilaan ekan kerran ja siellä tutustuin sitten isompiin konneihin ja musta tuli ekan kerran olin vankilassa omaisuusrikoksista ja kännipäissä ja reagoisista tämmöisistä vaan ja onneksi kukaan ei vielä siinä vaiheessa kuollut sun muuta, mutta sitten siinä ekalla kakulla tutustuin niin sanottuihin pelimiehiin ja musta tuli ammattikonna, me ruvettiin duunaille ammatikseen rikoksia sitten kun vapauduin ekalta tuomiolta ja perustettiin tämän Lusuvaakistin kanssa 1 miljoona liikaa. Veidistön tulessa on sen nimen ja niin kuin jäätiin kiinni, niin kuin kuuluukin, konnat kuuluu vankilaan, mä olen edelleen sitä mieltä. Ja siellä tutustuin toisella tuomiolla sitten Sörkässä tuossa Helsingin vankilassa semmoiseen juttuun, mihin kenenkään ei pitäisi tutustua. Semmoinen asia kuin huumausaineet. Niistä pitäisi pysyä mahdollisimman kaukana. Ja olisi parempi, kun niitä ei tulisi rajan ollenkaan. Kun sekin on vähän tämmöinen kysynnän ja tarjonnan laki. Ei niitä kukaan roudaisi tänne eikä myös kukaan osta. Ja miten tähän kysyntään voisi vaikuttaa? No kasvatuksella, mutta kun tämä on hävitty tämä sota jo. Media rummuttaa ja hehkuttaa näitä asioita ja on dokumentteja ja kirjaa vaikka millaista lippusta lapusta. Ja se on hienoa vähän käydä tuolla yökerhossa. Ja ei ymmärretä, mikä hinta siitä joudutaan maksaa. Niin Sörkässä tutustuin niihin, miten se elämä siitä lähti. Mä aloitin 0,2 myynnissä, eli 0,2 grammaa annos vankilassa. Grammasta saa siis 5 annosta. Semmoisia mä väsäilin ja myin. Hommat kasvu, mä vapauduin 89 joulukuussa Sörkästä. Olin 2 kaveria vastassa, kun molemmat on jo kuollut. Heidän kaavoi isommat kaupat. Yhtäkkiä siinä keväällä 90 jo puhuttiin 100 000 markoista, silloin markka-aika. Ja 10 kiloista kamaa. Meni kuin pullataikina se homma. Sitten tuli 92, kun siis 2 vuotta olin ollut vapaana. Niin tuli jo ensimmäinen henkirikos näiden asioiden tiimoilta. Kaveri oli niin paljon velkaa, ettei pysty ikinä maksaa. Ja oli pelko, että hän kääntyy poliisin puoleen. Mä olin nuori kovanaama, mä päätin ottaa hänet hengissä ja puhua poliisille mitään. Olin vangittuna, mutta ei näyttöä. Vapaaksi. Sittenhän mä vasta olinkin jo kurku olevinaan, kun en jäänyt kiinni. Eli onnettominta siinä oli tietenkin se itse rikos, mutta se, että mä en jäänyt sitä kiinni, niin se oli vielä niin tuplassa pahan homma siinä. Että olen joskus miettinyt, miten elämä olisi mennyt, kun olisi jäänyt heti kiinni. No, mutta sitä on turha miettiä, kun en jäänyt. Meni 6 vuotta, taas sama kuvio. Ja sama homma. Ajeltiin tuonne maaseudulle ja enkä jäänyt kiinni. Nyt oli 2 jo. No sitten meni enää 3 vuotta, sitten mä olin jenkin kaveria ottamassa hengiltä. Ja no sitten kaikessa onneksi sitten siitä mä jäin kiinni ja oli näyttöä ja tuli korkeinta oikeutta myötä 4-kautinen. Sitä lähdettiin sitten pureksimaan. Mutta täällä lyhyesti kerrottuna, että kuin pienestä se lähtee. Mullakin lähti siitä rikollinen ura, kun mä alle kouluikäisenä näpistin kaupasta tälle uuden vuoden ennen näitä Kiinan pommeja. Mutsi huomasi kotona, että mistä sä noin oot saanut, kun mä otin mun Kiinan pommelin taskussa semmoisessa ruskeassa pussissa. Hän tiesi, ettei mun rahaa ollut kuitenkaan ollut. Niin mä siinä jotain näinkytin. No mutsi vielä korvasta kauppaa maksamaan ja näin. Ja siitä lähti. Ja sitten tuli semmoinen, että piti varastella lisää. Ja sitten kun oli isompia, piti saada kaljaa ja kaikkea muutakin, niin kauppaa kun oli kiinni, niin murtauduttiin sen kauppaan. Ja ne pikkuhiljaa se kynnys oli sitten iso tai pieni, se ylittyy. Ja sitten kaikki tuosta pienestä lähti ja isompia rikoksia ja näin. Ja sitten lopulta henkirikoksia ja sitten kun ei niistäkään jäänyt kiinni, niin ei ollut mitään pidäkkeitä. Ja siihen sitten holtiton kaman käyttö päälle.
Mä oon puhunut nuorille usein koulussa ja tuolla rippileireillä, että kuin pienestä se voi lähteä, kuinka varovainen pitää olla, pitää valvoa koko ajan. Ainoa oikea tapa elää, tämä ei mitään koulussa hirveästi ole, mutta katsotaan vanhemmillekin on tämä, että koulut pitää käydä ajallaan ja hankkia ammattia ja mennä töihin. Mitään muuta vaihtoehtoja kannattaisi miettiä. Joo, niin. Sitten alkoi se elinkautisen lusiminen 2001, kun pakattiin kiinni. Ja mä olin tuolla Kakolassa 2006 joulukuussa, mutta komennettiin virkailijoihin ja sanottiin, että teidät siirretään Riihimäkeen. Vastustatko siirtoa? Totta kai siihen aikaan vastusti kaikkea. Mä sanoin, että vastustan. Mä sanoin nimi tuohon noin ja raudat käteen ja autoon. Sitten mentiin, että ei mun vastustaminen paljon auttanut. Kamat tuli sitten pari viikon päästä pyykkiautolla perässä. Mulla oli kynää sitten, kun piti joku lappu täyttää siellä Riihimäellä. Ja mä olin siinä sitten, ei mulla ollut kuin ne talon verkkarit, joku paita siinä. Niin talon pappi, silloinen pappi, Lauri Hänki etunimeltä, niin tulee mun selliin ja sanoo, että Late, hän näkee susta, että sä oot esirukoustapaus. Mä oikein säikähdin, mä että tähän ihmejätkä on, että mistä se sen näkee. Mulle tuli heti mieleen mun vanhemmat ja pyhäkoulut siellä pentuna ja isovanhemmat ja faija nyt ei rukoillut varmaan mun puolesta koskaan ainakaan kovin paljon, että hän kuoli 91 puukkoon. Mutsi kuoli 04 syöpää, kun veti röökiä. Niin kuitenkin, että mutsi oli rukoillut mun puolesta koko mun olemassaolon ajan ja näin. Tiesin, kun osui tuo juttu. Sitten mä kelasin jälkeen, kun se pappi lähti, että no, mä oon syntynyt 65 ja että todennäköisesti ainakin mun isovanhemmat ja muut on vielä uskossa muuten tuo arvastolla, että varmaan kaikki mun ikäluokan lapset on esirukoustapauksia, että kunhan nyt arvas hyvin. Jälkeenpäin, kun hän piti mulle sitten raamattukoulussa ja muuta, niin selvisi, että hänellä on tämmöisiä armolahjoja. Yksi oli tämä henkien odottamisen armola, että hän niin näkee asioita. No sitten se oli semmoinen se bunkkeri, että sieltä ei päässyt kirkkoon. Eli mä huomasin tämmöisen pienen porsaareen siinä heti. Tämmöinen käänteinen juttu. Mä aloin tietenkin vaatimaan, että mä haluan kirkkoon, kun ei päässyt. Pitää päästä kirkkoon. No, ei pääse täältä kirkkoon. Mutta sitten mä haluan nähdä papin ja pappi joutui sitten tulemaan sinne keittiöön, pitää meille tilaisuuksia, kun me ei päästy kirkkoon. Niistä ei mitään tullut, se oli vaan sun soittamista, kun siellä oli kaikenlaista porukkaa. Mutta sitten apulaisjohtaja sanoi, että nyt Johanssonin soitteet elettiin siis talvea 2007. Niin jos olette kunnolla vappuun asti, niin pääsette semmoiselle osastolle, mistä voit käydä kirkossa. No vappu tuli, eikä mitään tapahtunut. Mä laitoin yhden toiselle nimekkäälle elinkautisvangille sisäpostia, että pitää vissiin ostaa tuolle Flysemille nimesellä Flysemille Haamekangasta, että kun nyt vappu meni eikä mitään tapahtunut, niin seuraavana päivänä tämä Flysem tuli mun selliin ja sanoi, että ei tarvitse, että säästä rahaa, ei tarvitse mitään kankaita ostella, että kamat kasalla, siirretään tuohon kerrosta ylemmäs ja päästä kirkkoon. Mä oon selvää. No se oli edelleen suljettu, mutta sieltä sai käydä kirkossa. Se oli sunnuntaisin kello 11 ja siitä lähti tämä viimeinen prosessi sitten siinä keväänä 2007, mikä johti sen Juskoon tuloon. Mä en voinut olla pois sieltä kirkosta. En millään. Ei se ollut mitään, että ei ollut tekemistä tai mitään semmoista, vaan oli kaikennäköistä touhua, mutta joka sunnuntai, mutta mä otin, että tulee sunnuntai, pääsin sinne kirkkoon. Erityisesti mä otin yhtä Antti Sainion vainaalta ja hän kuoli tuossa pari vuotta sitten 94-vuotiaana. Pakko sanoa, että aina hän teki yli 50 vuotta vankilatyötä ja johdattiin yli 2000 vankia uskontielle. Niin mä aina heitä otin Anttia ja Pertti Ottista ja Ilmari Kauppinen, kolmisorminen anuristi.
Haitarihan kristillinen soitti siinä mielessä, kun vasen käsi ei tiedä, mitä oikea tekee. Niin, mä otin tuon heidän vuoro oikein. Ja oli se nyt ketä vaan julistamassa mielellään. Meni sellainen veteli, että kolkata veressä voima on. Ja mä katselin, mä viihdyin siellä ja mä imin sitä sanaa. Ja mä silloin tajusin jo, että tässä on nyt tapahtumassa mulle jotain semmoista, kun sanotaan peruuttamatonta. Ja sitten tuli loppukesä. Ja Antti ilmoittaa 8. heinäkuuta 2017 sunnuntai, hän oli siellä ja hän ilmoittaa, että tänään on hänen 80-vuotispäivänsä. Mä ajattelin, no, äijä täyttää 80, juhlii sitä tulemalla julistamaan vangin retaleille evankeliumia. Mä mietin, että tuolla on päässä vika, mutta ei ollut. Hän teki sitä sydämellä. No sitten mä kysyin kundeilta, että mikäköhän tuolla kaverilla on, kun se täytti 80 ja silti vahvasti tulla meille puhumaan Jeesuksesta, että se saa siitä rahaa. Ja sanoi kundit, no kaikki, jotka vankilatyötä on tehnyt, ymmärtää, että ei niistä mitään makseta. Ja mä en sitä usko, että se ei mulla vaivaamaan näin. Niin siitä innostuneena mä laitoin sitten tälle Lauripapille rutinalapun eli vangin asiansa esittämislomakkeen, että voisiko näin pienellä uskonmäärällä osallistua raamattupiiriin, kun mä tiesin, että vangilla oli semmoinenkin. Ja sieltä vastattiin heti, että totta kai. Se oli torstaisin. Nyt mulla oli niin kuin 2 tilaisuutta viikossa. Mä joskus tuolla Selkässä houkuttelin näitä saatanapalveluja, kun siellä oli niitä, niin lähtekää mukaan kirkkoon. Kiusasin niitä oikein tahallaan, kun oli, että en mä lähde sinne kirkkoon, kun siellä saa semmoista säteilyä. Niin, nyt mä sitten tuplasin mun säteilyannoksen, että mulla oli se sunnuntailiseksi nyt sitten yksi torstaina vielä piiri. Ja siellä oli sitten näitä hellontalaisia sun muita hihkuleita ja ne piti kättä pään päällä, veteli kielillä ja rukoili. Ja mä olin monta kertaa, että ihan niinku murtumaisilla kyyneleet oli jo tulossa, mutta aina mä selvisin selliin ja ovi vartijalla toikin, ei vielä. Mutta mä en voinut olla pois. Ja mä tiesin, mitä tästä tulee käymään. Mä ajattelin, että miksi mä taistelen, että tyhmähän mä olen, miksi mä voin antaa periksi, mutta kun mä oon tottunut vastustaa kaikkea. Niin, sitten tuli marraskuun 28. päivä 2007, 3 päivää ennen kuin mä täytin 42. Siitä tuli nyt pari viikkoa sitten, niin tasan 2 viikkoa sitten siitä tuli 17 vuotta. Mä tulin siitä vessasta ja katsoin siihen, ja seinässä on sellainen pelti, kirkospelti, mikä toimitti peilivirkaa. Mä jäin omiin silmiin vangiksi näin. Mä voisin katsoa, että kuka tuolla tuijottelee. Ja ihan selkeästi mulle sanottiin hengissä, että sä oot matkalla kadotukseen. Pilkku, jos ei mikään muutu. Ja mä ajattelin, että no. Sitten kaikki nämä kirkot, mä olisin melkein vuoden käynyt kirkossa, tai se kevään ja kesän, niin mä olin niinpä. Tuli kauhea kuoleman pelko ja hätä ja synnin tunto ja kaikki yhtä aikaa. Mulla oli hirveä. Mulla tuli tämmönen, niin kysypä itsellesi vaikka tänään kun menet nukkumaan, että miten jos et aamulla herää? Satut vaikka kuolemaan. Mikä on osoite? Mulla tuli tämä niin sekunnissa, että mitäs jos mä nyt kuolen, että mä joudun helvettiin, että ei tää näin saa mennä. Ja tuntuu, että sydän ei kohta enää lyö ja kaikki, että tässä käy huonosti. Ja tuli kiire mennä polville ja pyytää armoa. Ja mä tiesin, mitä nyt pitää tehdä. Ja mä en muistaakseni sanonut edes, että jos sinä olet, vaan mä taisin käyttää sanaa kun, minä tiedän, että olet. Nyt tässä mä oon. Mä välillä mietityttää semmoinenkin asia, että onko mä sen jälkeen rukoillut yhtä tosissani kertaakaan kuin silloin. Ja mä sanon, että kun minä tiedän, että sinä olet, niin tässä mä nyt oon. Jeesus,
tulen, niin hän tuli. Lämmin sähkövirta hiusrajasta koko kropan läpi. Ja mä tajusin, että nyt mä oon uskossa. Hirmu kevyt olo tuli ja mä ajattelin kaikki ihmejuttuja. Ja mä tajusin, että hei, tää on makea juttu. Ja siihen vaikutti ratkaisevasti se, että kun mä lensin sieltä Kakolasta ja Riksun uuteen bunkeriosastoon, niin mä en saanut siellä kamaa moneen kuukauteen. Se oli just avattu ja me oltiin 2 hengen ryhmissä ulkoilussakin, ettei nähnyt muita eikä ketään. Ja tapaajat oli semmoisen pleksin takana ja kaikki, niin sinne ei saanut huumeita heti. Oli se myöhemmin, että mä en enää sitä ottanut. Niin se vaikutti sen takia olen puhunut kaikille narkkareille sulle, että kokeilkaa semmoista, että olette vuoden selvinpäin, niin katsotaan mitä sitten nämä juttelee. Mulla meni muutama kuukausi selvinpäin, niin pää rupesi toimii normaalisti ja ottamaan vastaan näitä asioita. Jos sä oot aina pihalla kännissä tai sekaisin, niin ei Jumala pääse sua puhuttelemaan. Joo, niin sitten aamu tuli, mä pomppaan käytävällä, vartija luulee, että älä nyt päälle käy. Mä oon tullut uskoon ja pitää päästä puhelimeen. Ja olen tottunut siihen, että piti tulla pöydän alta varmistaa, että mä oon hengissä, mutta nyt mä olin siinä jo heti jalkeella ja puhelinkortti ja soittelin siinä toimintajallakin vahingossa ja poliisille, että haluan nyt selvittää. No niin, että mitä sä oot ottanut, mutta nyt mä en ottanut mitään, että totuusseerumia, että haluan tunnistaa. Tulkaa tänne niin pian kuin kerkeette. Sitten mä luulin, että mä tein virheen, kun mä soitin Alipin omistajalle Mika Lahtoselle. Että mä oon tullut uskoon ja siitä alkoi hirveä härre, niin jätkät puhuvat, että mitäköhän se nyt kertoo poliisille. Mutta korostan täällä jälleen, että varsinkin kun nauhoitus käy, niin selvitin vaan omat asiani ja hyvä niin. Mutta se ei ollut virhe soittaa sen lehteenkään, kun tuossa muutama vuosi sitten tuolla jossain tilaisuudessa, se oli nuori pariskunta tai nuori, mitä nyt oli 30-vuotiaita, niin nykäs mua hihasta mun puheen jälkeen. Hei Late, että haluan kertoa sulle jutun, että ei se ollut virhe soittaa sen lehteen. Että he oli kioskilla katsonut sitä lehteä, kun mä olin siellä kannessa. Ja ne oli keskenään sopinut, että jos toi jätkä voi tulla uskoon, niin kyllä mekin voidaan. Ja me ollaan siitä lähteä oltu uskossa. Niin, tää oli niin vaan näyttönä siitä, että Jumala ei tee virheitä. Että mä olin suunnilleen 10 vuotta puhunut, kuinka mä soitin virheen, kun soitin lehteen, mutta tässä oli yksi esimerkki taas, kun ei ollutkaan. Eli sanaa kannattaa ja voi levittää tavalla kuin tavalla. Ei siinä ole mitään rajoja. Niin kuin, ja pääsee, että se menee eteenpäin. Ja eihän kukaan usko, jos ei kuule sanaa. Ja joku on sanonut mulle, että on saanut musta paljon voimaa ja semmoista, niin mun esimerkit, en mä ole mikään voiman lähde. Mä oon esimerkki siitä, mitä todellinen voiman lähde, niin Kristus voi ihmiselle tehdä. Ja kun saa paljon anteeksi, niin rakastaa paljon. Tämä on niin käsittämätön asia, että mä ihmettelen näitä kyyneleitäkin, mutta tuossa just tää yksi mun kaveri Vesa, joka oli 80 ja hän saattaa itkeä aina jo tuossa ruokarukouksessakin, että sanot, ei se mihinkään lähde, että se on se pyhä henki, mikä siellä vaikuttaa, se herkkyys. Niin. Ja jos on niin kuin 42 vuotta imennyt kaikkea saastaa sisänsä, niin yhdellä hetkellä lähde, että kun tässä varmaan vielä itketään, jos elää saadaan niin kymmeniä vuosia. Mä oon laskenut, mä täytän ensi vuonna 60, niin mulla hyvällä tuurella on karkeet plus miinus 30 vuotta peliaikaa, että kyllä mä kerkeen vielä itkeskelemään, varmaan naureskelemaankin. Ja miten se elämä muuttuu? No, sitten kun mä olin soitellut ne poliisit ja käynyt ne tutkimukset ja sun muut läpi ja ensin mä olin eristettynä muiden turvallisuuden takia. Ja sitten kun mä olin tullut uskoon ja mä olin ollut sen laitoksella selvittämässä asioita, sitten mä olin eristettynä samassa sellissä, mutta oman turvallisuuden takia. Se oli aika hassu juttu. Mutta sitten kun selvisi, oli
muille epäilyille tuli syyttämättä jättämispäätöksiä ja tämmöisiä selvisi, että Late on puhunut vaan omat juttunsa, niin sitten mä sain olla normaalisti ja normiosastolla ja näin. Ja sitten seuraava puhelinrumpa oli siinä, kun mä soitin kaikille, ketkä oli mulle velkaa näistä kammajutuista, jos muistaa, että ollaan sujut. Mä sanoin, että ollaan sujut, että mä oon tullut uskoa, että mä haluan nämä markkaa euroa, että ollaan sujut. Ja pienenä kuriositeettina pitää mainita tähän se, että en voinut omia velkoja kuitenkaan kuittaa sillä, että no Late moi, että en maksa enää, että tuli tuossa uskoon. Vaan olen niitä lyhennellyt tässä nyt 17 vuotta ja nyt on 800 € vielä jäljellä, niin sitten ne olisi hoidettu. Ja siinäkin kävi niin, että tämä kaveri, kelle mä oon 800 velkaa, niin mä olin alun perin 12,5 tonnia sille velkaa. Ja hän sai tuossa hirmu tuomion ja pakeni poliisia sitten jonnekin. Ja hän veti WhatsApp-puhelun tuohon luuriin viime kesänä Turkista ja sovittiin, että jos hän ei tule enää ikinä Suomeen, niin mun ei tarvitse maksaa. Ja nyt kaikessa mun epäonneksi mä just sain kuulla, niin kuin varmaan munkin Suomen kanssa, mutta oli telkkarissa, että oli jäänyt kaverit tuolla Irakissa kiinni. Pahuksen irakilaiset. Niin nyt hän on varmaan matkalla sitten niin konsulikyydillä Suomeen, mutta onneksi vankilaan saa laittaa niin kuin vähän kerrallaan, niin ei tarvitse kerralla maksaa kaikkia. Joo, näin se vaan on, että ainahan on maksettava, eikös juuri laulettiinkin aikanaan. Mä olen kuitenkin iloinen, että on senkin nämä viralliset velat ja sitten nämä alavamaiset on hoidettu. Nythän mulla on uutta velkaa, sitten kyllä on S-lainaa ja autolainaa ja mä sain niin kuin ekaa kertaa elämässä luottotiedot kuntoon, niin eihän sehän lähti heti käsistä, että nyt on muuta velkaa sitten. Mutta onneksi S-pankki ei laita helvetin enkeleitä perimään, että mä kysyin vielä oikein erikseen, niin sanoin, että ei laita. Joo, ja sama kuin mä oon VSOlle, kun mä oon noita kirjoja ottanut myyntiin, niin sinnekin on lasku pystyssä, niin sen, että kun mä maksan, että mä oon itse ampunut sen takia, kun on maksettu, niin me ei sua amputa tuota rahoissa. Niin pienen vinkkinä vaan, kun ei tuossa myynnissä noita, että saa omistuskirjoituksen olla. Siinä on meidän yhdistyksikin on esite ja näin poispäin. Mitä tähän nyt sitten muuta kuin Kristuksen kohtaamisen illan lopuksi niin vähän Jumalan sana, eikö se olisi hyvä kuitenkin, kun vaikka nämä ei ole kuulemma mä sanon meidän tilaisuudet, kun joku arvosteli mua, että kun eihän ne ole mitään Jumalan palveluksiakaan, kun siellä nauretaan ja taputetaan ja niin älkää nyt vaan naurako, ettei kukaan polasta. Kummallista touhua. Niin aina mielelläni, kun sanotaan, että vanha konsti on parempi kuin pussillinen uusia. Mä sanon, ihan uskon, mutta edestäni maha ei näytä niin isolta. Raamattu pitää olla kuvassa. Okei. Okay. Jäänyt mieleen nämä Raamatun paikat, mitkä minulla sun uskontaipaleen alkuvuosina oli tärkeitä. Ja ihan ekaksi oli tämä, avasinkin jo vähän hassulla, Psalmi 32. Ja sekin tuli sillain vanhan harrastuksen tiimoilta. Muistakaa nyt, mä alleviivaan, että tämmöiset horoskoopit ja numerologit ja astrologia, kaikki ne on ihan höpö juttuja, ei mitään tekemistä minkään kanssa, mutta numerologiaan perustuu tämä mun Psalmi 32. Kaikissa häissä ja hautajaisissa ja rippijuhlissa luetaan tämä Psalmi 23, tämä paimenpsalmi. Niin mä heti halusin katsoa, mikä on Psalmi 32. Niin sehän on tämmöinen kuin synnin tunnustaminen Jumalalle, katumuspsalmi. Mä olin jo uskossa, kun mä tämän keksin, niin kyllä tämä on niin hieno. Daavidin mietevirsi. Autua se, jonka rikokset ovat anteeksi annetut, jonka synti on peitetty.
Jeesus on sovittanut. Ja autua se ihminen, jolle Herra ei lue hänen pahoja tekojansa ja jonka hengessä ei ole vilppiä. Kyllähän me tiedetään, ollaanko me vilpillisellä mielellä liikkeellä vai ei. Toisesta ei ehkä osaa niin sanoa, mutta kyllä me itsestämme tiedetään. Ja Herra varsinkin tietää. Sitten tuli tämä mun juttu, tai mikä mua puhutteli. Kun mä tein tuon ekan murhani 92 ja toisen 98 ja viimeisen 2001. Ja sitten siinä 6 vuotta kärvistelin, ennen kuin tulin uskoa 2007. Niin sieltä ekasta murhasta 92 uskoon tuloon 2007, 15 vuotta reilu, niin mä näin pahoja painajaisia näistä teoista lähes joka yö viikoittain. Mua pelotti nukkumaan mennä ja kaikkea. Siinä ammuttiin ja lyötiin veitsellä. Mä heräsin siihen, kun mä kuolin. Oho, en mä kuollutkaan, mä oon vankilassa tai jossain ei kuollutkaan. Näitä kesti siis, ajatelkaa sen uskoon tulo illan jälkeen, nyt on mennyt 17 vuotta, 2 viikkoa. Mä en nähnyt kertaakaan mitään muuta näistä jutuista. Siitä mä ekaksi huomasin, että jotain on muuttunut, mä oon oikealla tiellä ja Herra on ottanut mut tosissaan. Tää lukee täällä näinkin, että Daavid näin kirjoittanut, että kun minä siitä vaikenin, riutuvat minun luuni jokapäiväisestä valituksestani, sillä yötä päivää oli sinun kätesi raskaana minun päälläni. Minun nesteeni kuivui niin kuin kesän helteessä. Minä tunnustin sinulle syntini, enkä peittänyt pahoja tekojani. Minä sanoin, minä tunnustan Herralle rikokseni. Ja sinä annoit anteeksi minun syntivelkani. Tämä on ihan kaikille, ketkä vaan haluaa armon ottaa vastaan. Se on ilmainen lahja, ilman mitään maksua. Kiitos.